Olemme olleet mukana näissä asiakaskuunteluissa pitkän aikaa ja käyttäneet samaa järjestäjää tai toteuttajaa siitä syystä, että haluamme trendinomaisesti nähdä, miten oma osaamisemme kehittyy ja miten omat palvelumme kehittyvät ja toisaalta paremmin ymmärtää asiakaskunnan tarpeita ja miten ne kehittyvät trendinomaisesti. Jollain tavalla näyttää siltä, että yrityksen johto olisi kauempana ja kauempana asiakkaista ja siihen väliin sitten kuuluu se organisaatio, joka sitä asiakkuutta hoitaa ja kuka siitä asiakkuudesta vastaa. Ja mitä kauempana siitä asiakkuudesta ollaan, niin sitä kiinnostavampaa tietysti nähdä, miten se oma organisaatio pärjää niiden asiakkaiden kanssa. Mä uskon, että tämä on yksi sellainen, niin kuin, sellainen tekijä, jossa meidän kaltainen toimija voi tuoda jotain tietoa, jota muuten ei ole olemassa. Otetaan meidän isoimmat asiakkaat, meidän avainasiakkaat on aina mukana, me valitaan sieltä kohtuullisen laaja otos asiakkaita. Sitten me halutaan mukaan tähän kuunteluun asiakkaita, joiden kanssa meillä on ollut asiakassuhde muutaman vuoden, joka on kehittynyt positiiviseen suuntaan. Ja sitten siellä on myöskin mukana aina ihan uusia sellaisia, jotka on saattanut tulla meille asiakkaiksi viimeisen vuoden kahden aikana. Että Jukka tulee sovittuna aikana paikalle ja purkaa nämä tulokset koko henkilöstölle. Eli me ollaan kaikki kuulemassa tuloksia. Ja mä oon halunnut tämän olevan sen takia niin, että mä koen, että asiakkuudet on kaikkien meidän työntekijöiden asiakkuuksia. Eli se on kaikille arvokasta palautetta kuulla. Mielestäni tämä on aina sellainen hyvä herättävä juttu, että me kuvitellaan, että tämä asia olisi näin ja näin ja sen merkitys on näin. Ja sitten näissä kuunteluissa monta kertaa huomataan se, että asiakas näkee tiettyjä asioita eri perspektiivistä ja eri tavalla. Tämä on mun mielestä aina sellainen hyvä juttu. Kyllä.